Mä ajattelin nyt tehdä tällaista ekaa videopostausta ja ajattelin tässä esitellä itteni. Eli kuka mä oon? Mä oon siis Saara ja mä oon 97 syntynyt tyttö. Asun tällä hetkellä Itä-Suomessa. Ja oon muuttamassa Mikkeliin opiskelemaan nytten kesän aikana. Hiusalla opiskelen siis. Tai aloitan opiskelemaan. Meillä on 2 koiraa ja 2 kissaa. Ja sitten mulla on 2 pikkusiskoa ja 1 pikkuveli, eli mä oon vanhin. Mä en harrasta tällä hetkellä mitään, mutta mä osaan soittaa kitaraa jotenkin ja pianoa nuoteista. Sitten mä oon harrastanut tanssia ja sählyä ja sellaista taidejuttu, mikäli olikaan. Ei mulla edes varmaan ole mitään, miten mä muuta selitän itsestäni. Asun täällä metsien keskellä. Ja en mä tiedä. Oma rauhahan täällä kyllä on. Mutta joo. Mä en sitten tiedä, tuleeko ensi viikolla oikein kauheasti postauksia, kun mitään ei oikein tapahdu. Mutta jos te ehdotatte mulle vaikka jotain videoa, mä voin kyllä yrittää toteuttaa sen. Eli jos te tykkäsitte tästä videosta, niin ehdotelkaa tosi lisää videoita, mitä mä tekisin. Ja mä mielellä teen kyllä videoita, vaikkei se ekan videon tekeminen olekaan niin helppoa. Mutta videoiden tekeminen on kuitenkin ihan kivaa tavallaan. Eli joo, laittakaa mielipiteitä tänne alas kommenttiboksiin ja toivottavasti tykkäsitte. Moikka!